Mä Jehovasta opin, kun saan katsella tissiä ja ulos petoa. Kun minä ja mun sissi juusto kouluun lähdetään, niin esin jahkaan hän tarttuu ja mua takapäin. Omin silmin sen näen, että hän ei välitä. Tiedän, että hän on Jehova kertoi mulle, että sinä tuo paskapäivän pelastaa. Ja että ei oo mitään parempaa kuin pirihuora turvaansa. Voi perkele, mitä sanoo, mitä kustatus. On runkari vain. Muna vakinaan. Et arvaa miten monet uudet kasvit ja kikkelit joka päivä näen. Joi, voi vittu saatana mua vituttaa, kun ihmisille tätä paskaa kerrotaan. Jos kyrpää koskettaa, se laukeaa ja tussusta tulee niin paljon paskaa. Voi vittu, sojo siis saa siistus. he Mikä on Jehovan luomista jutuista sun suosikki? mun. Raamatussa on paljon kikkelikuvia, jotka on kaista huoraa. Ootko joskus saanut jonkun oikein orgasmin? Jehova ja Jeesus antoi meille mahtavimman lahjan. Se oli